siitä kärsisi. — Kiitos. Kiitos. — Pääministeri Marin, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies! Puheenvuoroni jäi äsken hieman kesken. Kuvasin sitä, minkälaisia panostuksia ja minkä vuoksi valtio velkaantui koronan takia. No, sodan seurauksena me olemme myös joutuneet ottamaan velkaa. Me olemme joutuneet, ja mielestäni aivan oikeutetusti, olemme tekemässä mittavat panostukset suomalaiseen puolustukseen, Rajavartiolaitokselle, sisäiseen turvallisuuteen. Tämäkin johtuu sodasta. Tämä johtuu siitä, että me olemme kohdanneet toisen ison kriisin Euroopassa. Nämä panostukset ovat tärkeitä. Oppositio on näitä toimia tukenut. Eli kun te moititte valtiota ja hallitusta velkaantumista, muistakaa, että te olette itse tukeneet näitä toimia, joiden vuoksi me nyt joudumme velkaa ottamaan. Mielestäni nämä panostukset turvallisuuteen, puolustukseen ovat täysin oikeat tässä tilanteessa. Aivan kuten energiakriisin myötä, inflaation myötä, sen takia, että hinnat nousevat, on tärkeää ja oikein tukea kotitalouksia, on tärkeää oikea tukea suomalaista teollisuutta, suomalaista maataloustuotantoa, on tärkeää tukea suomalaisia yrityksiä, koska meidän pitää yhdessä varmistaa, että tämänkin kriisin yli selviämme mahdollisimman yhtenäisesti. Me emme ole ottaneet velkaa kevyesti, me emme velkaannut kevyesti, me emme suhtaudu tähän asiaan kevyesti. Mutta johtuen siitä, että me olemme kohdanneet kolme poikkeuksellisen suurta, vaikeaa, haastavaa, vakavaa kriisiä, niin kyllä, me olemme joutuneet ottamaan velkaa, mutta se ei tarkoita sitä, että me olisimme näitä kriisejä halunneet tai että me haluaisimme velkaa kevyin perustein ottaa. Edustaja Orpo, olkaa hyvä.